Ja hyvää huomenta ja tervetuloa Osmo Soininvaara. No kiitos. Niin, Suomi etsii nyt kiihkeästi uusia teollisuuden aloja tämän Microsoftille myydyn Nokian ja hiipuvan metsäteollisuuden jälkeen. Ja nyt on ilmeisesti yksi lupaavimpia alueita ollut tämä kaivosteollisuus. Me teimme kaivoslain, joka joidenkin arvioiden mukaan on maailman paras kaivoslaki kaivosten perustajien näkökulmasta katsottuna. Mutta mikä oikeastaan niin kuin tässä on se idea, mikä on tehnyt meistä tämmöisen niin kuin ulkomaisten sijoittajien kannalta kiinnostavan ja mielenkiintoisen kohteen yhtäkkiä? No kyllä me on tehty semmoinen kaivoslaki, jota ei ole missään muualla, että jos saudi-arabialainen ihminen tulee Suomeen ja löytää täältä hirveästi kultaa, niin hän saa pitää sen ja perustaa sinne kaivokseen, eikä tarvitse maksaa mitään. Jos minä taas menen Saudi-Arabiaan ja löydän sieltä öljyä, niin jostakin kiusallista syystä en saa pitää sitä, vaan ne katsoo, että se on heidän omaisuuttaan. Mutta me on julistettu, että Suomessa olevat mineraalit ovat koko maailman yhteistä omaisuutta ja kuka tahansa saa tulla. Suomalaisilla on niihin mitään etuoikeutta. Tämä on kyllä, ja päinvastoin kaivosten perustamista tuetaan eri tavoin ja yhteiskunta rakentaa sinne tiet ja sillat ja niin edelleen. Ei tällaista Klondikea ole missään muualla. Että kun joskus sanottiin, että Lappi on Suomen Kongo, niin kyllä Kongossa kuitenkin joku kaivosvero on. Niin siis tässähän on niin kuin tietojeni mukaan, siis Suomessa toimii nyt tällä hetkellä 12 kaivosta ja 10 on ulkomaalaisten omistuksessa. Niin tavallaan se puolihan tässä on onnistunut, että laki on houkutellut tänne ulkomaalaisia sijoittajia. Joo, mutta aika vähän on tullut kyllä sitten työpaikkoja ja eikä ainakaan työpaikkoja sitten paikalliselle väestölle. Että, ja nehän ei vielä ole olleet hirveän suuria menestyksiä, mutta meidän ongelma on nyt se, että ihan valtavia alueita Suomessa on ikään kuin vallattu joidenkin kaivosyhtiöiden yksityiskäyttöön. Että niillä on tämmöinen tietty optio, että jos täältä joskus jotain löytyy, niin he saavat sen pitää eikä kukaan muu saa etsiä. Niin tämä on mielenkiintoista. Pysähdytään hetkeksi tähän siis. Malmin etsijät voivat siis tehdä varauksen alueesta, että tältä alueelta mä haluan nyt ruveta tutkimaan, onko siellä. Ja Suomesta on varattu noin 50 000 neliökilometriä, eli noin Tanskan kokoinen alue. Joo, tässä on ihan semmoinen virhe, että se valtaajalla ei tarvitse olla mitään harrastuneisuutta kaivostoimintaan, eikä sen tarvitse maksaa sitä valtauksesta mitään. Ja käytännössä yhtään mitään. Että sinun ja minun kannattaisi oikeastaan nyt tämän ohjelman jälkeen mennä ja perustaa yhtiö ja vallata koko loppu-Suomi. Ja sitten jos joku sattuu täältä jotain löytämään, niin se on ikään kuin meidän omaisuutta. Että tällainen monopolin antaminen jollekin on aika erikoista. Mutta sittenhän tässä on vielä, eikö tässä on tapauksia, mä viittaan tässä Longplay-nettisivuston kirjoitukseen, ansiokkaaseen kirjoitukseen, niin siellä joku voi yksityishenkilö suunnilleen niin kuin vallata alueen ja jos sieltä sitten löytyy tai jos hän tietää, että tuolla on, hän voi myydä sen edelleen ulkomaalaisille sijoittajille ja näin poispäin, tehdä tällä bisnestä tällä jutulla. Eli tämä sun Suomi-idea, se ei ole huono. Joo, me ihmettelen, että erilaiset optiomiljonäärit ei ole ymmärtäneet, että tästähän saa ilmaisen option, että kaikki niin kuin ihan summan mutikassa vallata mitä vaan ja mahdollisimman iso alue. Kyllä siinä nyt ainakin joku 4 kilometrin perusteinen ja vuotuinen maksu pitäisi olla sitä option halussa pitämisestä. No nyt tämä kaivoslaki astui voimaan 2011. Minun mielestäni 2011. Joo. Niin täytyyhän siihen olla jotkut järkiperusteet. Eihän eduskunnassa tyhmiä ihmisiä ole. Että miksi tämä laki aikanaan on perustettu? Miksi se tehtiin näin? Kyllä se saattoi joltakin kansanedustajalta mennä vähän epähuomioista. Mä en ollut itse silloin eduskunnasta, etten tiedä minkälaista keskustelua siitä käytiin. Mutta kyllä se on tämmöinen niin kuin avuton hätä työpaikoista. Joo. Ja Pohjois-Suomen, tyhjenevästä Pohjois- ja Itä-Suomesta. Mutta kun ei tämä nyt hirveästi auta siihen. Ja sitten se kaivoslaki on sillä tavalla vielä kummallinen, että jos on vastakkain kaksi elinkeinoa, niin kuin helposti voi matkailu ja kaivostoiminta olla, niin olkoon kaivostoimintan etu kuinka pieni tahansa, niin se menee aina niiden muiden elinkeinojen edelle. Ja tällaista niin kuin ikään kuin edullisuusvertailun puuttuminen tästä on myös niin kuin aika suoraan sanoakseni kummallista.
No kun tässä kaavoitetulla alueella, että jos joku löytää suurkirkon alta malmiesiintymä, niin se ei kelpaa enää, mutta että sitten niin kuin laaja kaavoittamaton alue on ihan kenen tahansa käytettävissä. Mutta kun tämä laki on aikanaan tehty, ja niin kuin sanoit, että sen tarkoituksena oli nimenomaan houkutella tänne, tai saada aikaan työpaikkoja, niin tähän ladattiin sellaisia positiivisia asioita, niin kuin sanottu, että voi vallata alueita ja kaikkea. Ja nyt mä siteraan tässä Longplay-sivustoa, eli tämä on tämä Hitaan journalismin yhdistys, joka on julkaissut Annukka Mutasen perusteellisen artikkelin tästä aiheesta, niin siinä todetaan muun muassa niin, että Suomi on maailman paras maa kaivostoiminnan harjoittamiseen, koska Suomessa ei ole tosiaan kaivosveroa. Ja sitten oppilaitokset kouluttavat, niin kuin mihin sä viittasit, niin kouluttavat henkilökunnan kuin muualla maailmassa. Niin yhtiöt itse joutuvat kouluttamaan tämän henkilökunnan ja rakentamaan tiet ja infrastruktuuri. Joo, ja Kongossa pitää vielä varustaa pieni armeija suojelemaan sitä, mutta niin Suomessa ei ole edes lahjuksia. Joo, ja mutta kyllä tämä on tietysti semmoinen niin kuin avuton hätä, että ja hirveän lyhytnäköistä ajattelua, että tämä sukupolvi niin kuin panee sepeliksi kaiken vaan sen takia, että 10-15 vuotta jossakin olisi vähän aikaa työpaikkoja ja sitten se on pelkkää sepelikasaa. Et hirveän surullinen tulee tästä, että onko nyt tarkoitus myydä koko Suomi niin kuin kerralla pois. Ja tässä vähän muutakin kuin Nokia, että vielä myydään maaperäkin. Joo, siis onko tämä myös, nyt kun mä ajattelen, että se laki tuli voimaan 2011 ja tästä nyt jotenkin ei ole kauhean paljon käyty keskustelua. Miksi tämä hiljaisuus, Talvivaara nosti sen ympäristökysymykset ja nämä esiin, puhutaan niistä hetken kuluttua, mutta ihan tämä niin kuin tämän lain ydin, niin miksi siitä on oltu näin hiljaa? Ei vetänyt sitä samaa. Silloin kun se säädettiin ja kuten sanottu, en ollut silloin eduskunnassa, niin yritin kyllä vähän kuin parkasta, että mitä ihmettä te olette tekemässä. Mutta tietysti se lähtökohta oli se ajatus, että Suomessa ei enää ole kauhean kannattavia esiintymiä. Mm. Ja että Suomessa on oikeastaan kaivostoiminta lopetettiin, että vaikka meillä nyt sitten ehkä niin kuin vielä niitä kaivoksen poraajia koulutetaankin, niin vuori-insinööriä ei ole pitkään aikaan enää koulutettu. Ja me luovumme osaamisesta ja ajattelemme, että täällä olevat malmiesiintymät ovat niin heikkolaatuisia, ettei niitä kannata louhia. No sen jälkeen ensinnäkin on ilmeisesti ulkomaisilla kaivosyhtiöillä on ikään kuin parempaa tekniikkaa malmien etsimiseen kuin meillä on. Tähän voidaan satelliiteista ja kaikesta tällaistakin yrittää, niiden avulla yrittää löytää. Ja sitten metallien hinnat on nousseet ja sitten tiedetään, että ne nousevat edelleen, koska maapallon väkiluku kasvaa ja Aasiassa tulotaso nousee ja kaikkien luonnonvarojen arvo nousee. Ja nythän tässä tämmöinen valtaushan on tämmöinen optio, että ei sinne sitoudu pitkään aikaan tekemään mitään, vaan voi tehdä semmoisen valtauksen varmuuden vuoksi, jos sitten maailmanmarkkinahinnat nousee niin paljon, että tämmöisen laihankin esiintymän hyödyttäminen kannattaa. Ja sitten on tullut erilaisia liuotustekniikoita ja muita, joissa kyllä aikamoisin esimerkiksi energia- ja muiden panosten avulla voidaan hyvin, hyvin heikkoja esiintymiä hyödyntää, että ennen ei voitu hyödyntää. Niissä on tietysti se vika, että niistä tulee sitten hirveästi jätettä, aivan tolkuton määrä. Niin, siis yhtä kiloa metallia. Niin, tulee monta kuutioita sivukiveä. Mutta tässä on myöskin, eikö tässä ole pieni ristiriita, kun sanotaan, että jos tämän lain vilpitön tarkoitus oli saada työpaikkoja aikaan tietyille paikkakunnille ja näin, niin nyt jos se valtaus on olemassa, niin se työpaikkahan ei synny silloin, kun me tarvitsemme niin, sen. Kun sinä ja minä nyt tänä aamuna mennään ja vallataan koko loppu Suomi, niin silloinhan täällä ei kukaan muu saa harrastaa mitään kaivostoimintaa, että meillä on sitten 200 monopoli tänne pitkäksi aikaa. Kyllä, ja ne työpaikat syntyy silloin, kun se meille sopii, eli kun hinnat joo, ovat. Kyllä. Joo, kyllä. Tämä on niin kuin tästä lain ongelmia, mutta sitten niin kuin mainitsit, niin siihen tuloksena on sitten vielä valtavasti erilaista niin kuin jätettä ja tällaista, joka aiheuttaa tietysti niin kuin ympäristöongelmia. Tästä jatketaan hetken kuluttua Osmo Soininvaaran kanssa lisää ja puhutaan, että mitä kaikkia ongelmia tämä tuo tullessaan. Eli keskustelu jatkuu.
Studio 55-ohjelmassa puhutaan tänään tästä kaivoslaista, joka astui voimaan pari vuotta sitten. Ja kun tämä laki tuli voimaan, niin silloin puhuttiin tavallaan niin kuin lottovoitosta, että nyt Suomi on saanut uuden Nokian ja nyt täällä alkaa kokonaan uusi tämmöinen teollisuuden ala kukoistaa. Mutta ulkomaiset sijoittajat valtasivat kyllä Suomen maaperän. Valtauksia on tehty lähes Tanskan kokoisen alueen verran, mutta kaikki ei silti ole mennyt ihan niin kuin putkeen tässä asiassa. Ja nyt on alettu kysyä, että oliko tämä laki sittenkään ihan loppuun asti harkittu. Voidaan kysyä, että miksi kaikki halusivat yhtäkkiä olla meidän kavereitamme, siis myytiinkö tämä isänmaa vähän niin kuin alehintaan? Kyllä se selvästi siinä mielessä myytiin alehintaan, että ei oikein katsottu tämmöisiä globaalisia ennusteita siitä, että vaikka se ei kovin arvokasta se metalli tällä hetkellä ole, niin se kaiken järjen mukaan tulee sen arvo nousemaan. Samahan koski Soklin kaivosta ja näitä fosfaattivaroja, jotka myytiin norjalaisille selvästi alennettu hintaan, vaikka pitäisi tietää, että maailmaa odottaa suuri pula fosfaateista, erityisesti semmoisesta fosfaatista, joka ei sisällä kadmiumia. Ja kyllä tässä semmoinen kvartaaliajattelu, että nyt pitää saada rahaa kassaan, niin kuin näyttää menevän tämmöisen pitkäjänteisen isänmaallisen ajattelun ohitse. Joo, ja tässä isänmaallisuushan tarkoittaisi, mä tulkitsen, että kysymys on ihan terveestä maalaisjärjestä, että jos uskallettaisiin ajatella vähän pidempään, niin tuolta. Me muistetaan varmaan kaikki hyvin ja erityisesti Kainuussa tiedän, että kun Talvivaara esiteltiin sinne, niin se tuntui Kainuussa todella hyvältä asialta, koska se toi paljon työpaikkoja ja paljon hyvinvointia, näin kuviteltiin. No nyt tuli sitten tämä ympäristökatastrofi, joka on niin kuin kääntänyt koko asian päälailleen. Minkälaisia niin kuin uhkakuvia sä näet tässä ympäristöpuolella sitten yleisesti koko tässä kaivostoiminnassa? No. Näiden kaivosyhtiöiden, sitten kun aloittaa kaivostoiminnan, niin pitää jotenkin rahastoida rahaa jonkin verran niiden jälkien siivoamiseen, mutta eivät ne rahat kyllä siihen riitä. Että jos ajatellaan, että Talvivaara menisi nyt konkurssiin, niin sillä rahalla sitä sotkua ei kyllä putsattaisi, ei mitenkään. Mutta Talvivaara on tietysti tapaus erikseen kaikki kaivokset eivät käytä ollenkaan samaa tekniikkaa. Mutta tietysti valtavia materiaalimääriä käsitellään ja hyvin voimakkaita myrkkyjä, syöniidiä ja muuta tämmöistä liuottamiseen, niin kyllä se ympäristöriski on tavattoman suuri. Ja siinä mielessä tietysti ulkomainen omistaja on aina vaarallinen, että kyllä katsoo, miten Kongossa nämä kansainväliset yhtiöt on ympäristöstään huolehtineet. Niin ei siinä ihan niin kuin kympin arvosta suoritusta saa. Ja kyllä se on tietysti, jos suomalainen yritys menisi Kanadaan jonnekin sinne Eskimo-alueille, niin ei me ehkä oltaisi yhtä huolissamme siitä ympäristöstä, kun me olemme omasta ympäristöstämme. Ja sitten erityisesti, jos se kaivos menee huonosti niin, ja joudutaan sulkemaan kesken tai muuta sellaista, niin kyllä se sotku jää suomalaisten siivottavaksi. Niin tämä uhkahan siinä ilmeisesti on, että jos täältä yhtiö lähtee tai menee konkaan rahat loppuu, niin jonkunhan ne sotkut on sitten siivottava, mitä tänne jää. Mä en tunne minkälaisia järjestelyjä. Nämähän on nyt isoja ja vakavaraisia yrityksiä, että niille voidaan lähettää lasku perään. Elleivät ne ole perustaneet suomalaista tytäryhtiöitä, jonka voi sitten panna konkurssiin Suomessa ja todeta, että sorry, me olemme vastaamme vain osakepääoman osalta tästä. Mä en tunne tätä, minkälaisia järjestelyjä näissä on, mutta kyllähän siinä pitäisi olla miljarditakuut, koska ajatellaan nyt, että Talvivaarankin sotkuissa, niin satoja miljoonia se nyt vähintään on sen ympäristön siivoaminen tuon jäljiltä, ja ellei puhuta jopa miljardista, niin tietysti. Tietysti näiden vakuuksien, tässä myös ympäristöonnettomuudesta, pitäisi jollakin tavoin vastata sitä riskin, pahimman riskin suuruutta.
Meidän nettisivuilla on tänään juttu tästä Laivakankaan, siis Raahessa olevasta tuota kaivoksesta ja sen ongelmista. Ja siellähän on niin kuin lähiasukkaiden ja kaivoksen välillä jatkuvasti pientä kärhämää siitä, koska asukkaiden mielestä kaivosyhtiö ei ole noudattanut edes niitä sopimuksia, joita on ollut näiden jätevesien ja näiden asioiden suhteen. Kaivosyhtiöllä ei ole kovin, mitenkö nyt sanoisin, hyvää historiaa tästä sopimusten noudattamisesta. Tai joo, niitä ainakin tulkitaan vähän löysästi. Siinä suhteessa tietysti aina suomalainen yhtiö, jonka voi panna poseen Suomessa, niin olisi turvallisempi. Ja kyllä se omaa maata arvostaa enemmän kuin muuta maata. Mutta vielä noista työpaikoista, niin Talvivaarahan oli sillä tavalla lupaava, että kun se toi työpaikkoja Kainuuseen alueella, jossa oli myös työvoimaa, niin vaikutti siltä, että suuri osa työvoimasta voisi tulla sitä Kainuun alueelta, niin kuin tulikin. Mutta sitten kun rakennetaan tuonne keskelle korpea jonnekin, keskelle Lappia, niin eihän se sinne paikallista väestöä tulla juuri palkkaamaan juuri lainkaan, koska sitä ei ole. Eikä kenenkään kannata sinne myöskään niin kuin perheenien muuttaa, koska se joka tapauksessa on vain 10 vuotta, että omakotitalo on just saatu valmiiksi, kun kaivos suljetaan. Ja sen takia se tulee olemaan joko muualta Suomesta tai muualta maailmasta tulevaa keikkaväkeä, joka siellä on töissä, ja eikä se paikallinen yhteisö siitä hirveästi kyllä hyödy. No nyt kun sä mainitsit juuri tämmöisen mittakaavan, että me puhutaan ehkä 10 vuoden mittaisesta projektista, ja sitten se tuo sinne nyt sitten työpaikkoja 10-100, missä määrin se sitten onkaan niitä pysyviä, koska tämä on hyvin automatisoitua toimintaa. Niin onko tämä ihan sen arvoista toimintaa? Sitten lopuksi pitäisikö tämä ikään kuin avata tämä tapaus? Onko sitä mahdollisuutta avata uuteen keskusteluun? No kyllä se minusta pitäisi ennen kuin nyt tämä valtaaminen vielä on niin edullista, että ei ole pelkkä vitsi, että jonkun kannattaisi valata yhdellä valtauksella koko Suomi siltä osin, kun se ei ole vielä vallattu, ja saada siitä optio itselleen, että se valtaukseen pitäisi tulla selvä joku maksuhehtaaria per vuosi. Jotta ei tietäisi tämmöisiä aivan giganttisia, monen 10 neliökilometrin valtauksia noin vaan varmuuden vuoksi. Ja kyllä pitäisi olla mahdollisuus punnita muiden elinkeinojen, erityisesti Lapissa, kun matkailun ja kaivostoiminnan etuja keskenään, eikä niin, että kaivostoiminta menee aina edelle. Ja sitten tietysti sellaiset isot avolouhokset, jotka jättää kun 4 kilometrin sepeliä jälkeensä, niin kuin tässä Talvivaaran käyttämässä liuotustekniikassa on asia, niin en kyllä sellaista kohtaloa Suomelle toivoisi. Olisiko mahdollista tai järkevää, kun kuitenkin ne mineraalit, mitä täällä maaperässämme on, tiedetään, että niistä tulee olemaan maailmalla puutetta tässä nyt tulevaisuudessa, niin kerta kaikkiaan pistää kaivokset kiinni ja odottaa, antaa seuraaville sukupolville, lapsille, lastenlapsille. Tällaistahan jonkin verran harjoitetaan, että moni semmoinen kaivos, joka on käynnissä, joka on siis, siinä ei ole mistään valtauksesta eikä malminen etsimästä kysymys, vaan olemassa olevan kaivoksen toimintoja hidastetaan, koska tiedetään, että 10-20 vuoden kuluttua kaiken järjen mukaan näistä malmeista on paljon suurempi pula. Ja se, että meillä on hirvittävä kiire yhden sukupolven aikana tyhjentää Suomi kaikesta. Niin, ei kuulosta järkevältä. Ja vielä silloin, kun hinnat on halpoja, mä en pysty, tai olkoon, että minkä hinta sieltä tahansa, kun mä annan tänne joka tapauksessa ilmatteeksi, niin samahan se meille, minkä hinnan se kaivosyhtiö niistä sitten saa. Mutta kyllä mä pidän tätä erikoisena. Osmo Soininvaara, kiitoksia, ja uskon, että tämä keskustelu tästä asiasta ja toivottavasti vielä jatkuu.